Radiohartaus. Tervehdys jälleen Aurinkorannikolta. Minä olen karjalaisen Jarmo. Me olemme kokoontuneet jälleen isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Aika, jossa elämme, on monella tavalla raju. Monet meistä kipuilevat sen kanssa, että emme täytä mittaa muiden silmissä. Emme Jumalan silmissä tai lopulta edes omissa silmissäkään. Pitäisi olla enemmän sitä ja pitäisi olla enemmän tätä. Ja yhtäkkiä kun huomaa, että ei olekaan sitä, mitä toivoisi olevan, tai mitä muut toivoisivat sinun olevan, tulee tunne, että jää jotenkin tyhjän päälle. On vähän sellainen fiilis, että kävelee heikoilla jäillä ja elämän riemukin on jossakin hyvin kaukana tavoittamattomissa. Enkö minäkin riittäisi? Enkö minäkin kelpaisi työporuka saunailtaan tai voisinko postata sosiaaliseen mediaan harmaasta arjestani jotakin sellaista, jolla voisi hetken loistaa? Tai miksi se yhä kirvelee, että välitunnilla ei kuulu kaveriporukkaan? Tai miksi jäin jälleen saamatta pomoltani ne kehut, jotka olisivat oikeasti kuuluneet minulle? Tai tiedättekö, miltä tuntuu, kun sinua määritellään kaiken sen kautta, mitä et ole? Kun katseen voisi kääntää kaikkeen siihen hyvää, mitä sinussa on. Minua on lohduttanut vuosikausia Samuel-poikani sanat, jotka hän lausui 10 vuotta sitten. Nyt Samuel on jo iso mies, mutta silloin hän oli vasta pieni poika. Ja muistan nuo hänen sanansa erittäin hyvin vieläkin omassa elämässäni ja palaan niihin säännöllisesti kerta toisensa jälkeen. Samuelista on vielä tarpeen kertoa se, että hänet on adoptoitu Etelä-Afrikasta, joten hän on ruskea ihon väriltään. Ja asuimme tuolloin perheemme kanssa Rotterdamin merimieskirkolla ja yhtenä iltana menin nukuttamaan Samuelia tuon vanhan hollantilaisen kaupunkitalon yläkerrassa, jossa pappila sijaitsi. Samuel katsoi minua pienessä huoneessaan sängystä ruskeilla kauniilla suurilla silmillään ja sanoi: "Isi, olisi kiva, jos siekin olisit ruskea." Sitten hän oli vähän aikaa hiljaa ja jatkoi: "Kyllä sie kelpaat noinkin." Tiedätkö mitä? Haluan tänään kertoa sinulle nuo samat sanat. Kyllä sie kelpaat noinkin. Jeesus osoitti kerta toisensa jälkeen kohtaamisissaan sen, että hän hyväksyi seuraansa ne, jotka olivat elämässä ajaneet jotenkin haaksirikkoon. Oli syntisiä naisia, oli niitä, jotka luulivat itsestään enemmän kuin olivatkaan, oli niitä, jotka epäilivät, oli niitä, jotka kielsivät, oli niitä, jotka kirosivat, oli niitä, jotka pelkäsivät, oli sairaita ja oli vääräuskoisia. Oli niitä, jotka eivät millään muotoa täyttäneet mitään mittaa toisten ihmisten, oman itsensä tai Jumalan silmissä. Mutta sitten oli Jeesus, joka julisti toinen kerta toisensa jälkeen samaa ilosanomaa. Hän sanoi, että kyllä sie kelpaat noinkin. Tulkaa vaan kaikki raajarikot ja kaikki väärintekijät ja valehtelijat. Tulkaa ja juokaa elämän veden lähteestä ja ottakaa vastaan Jumalan valtakunta. Ja he tulivat ja ottivat vastaan. He joivat ahnaasti elämän lähteestä. He söivät leipää, joka ei jättänyt enää nälkäiseksi. Ja he riemuitsivat siitä, että heitä ei enää määrittänyt heidän menneisyytensä, sosiaalinen asemansa, epäonnistumisensa eikä mikään muukaan. Vaan heidät määriteltiin nyt Jumalan lapsiksi, taivaan valtakunnan perillisiksi. Ei heidän itsensä tähden, vaan Jeesuksen tähden. Ja moneen elämä muuttui pysyvästi. Näkökulmat muuttuivat, sillä tilalle tuli jotakin parempaa, jotakin pysyvämpää, jotakin sellaista, jota ei tiennyt edes olevan olemassa. Tänään haluan haastaa sinua relaamaan ja ottamaan oikeasti rennosti Jumalan kasvojen edessä. Hän sanoi, että sie kelpaat noinkin. Jos et muille, niin ainakin minulle, Jumala sanoo. Hän haluaa tarjota sinulle tulevaisuuden ja toivon. Ota se rohkeasti vastaan. Siunattua päivää.